Eli tänään tämä meidän esitys rakentuu 3 ydinkohdasta. Ja tämän seuraavan noin puolituntisen aikana käydään Eeron kanssa lävitse, mitä Maestron ratkaisu sisältää, mitkä ovat ne keskeisimmät hyödyt, joita tästä meidän ratkaisusta on saavutettavissa. Ja sitten 3. kohtana paneudumme siihen, mistä se tehokkuus sitten syntyy. Eli Maestro on nykyaikainen ammattilaisten työkalu. Ja järjestelmän kehitystyössä on ollut mukana alusta asti useita taloushallinnon ammattilaisia, kuten kirjanpitäjiä, palkanlaskijoita ja tilintarkastajia. Ja tämän kehitystyön tuloksena on syntynyt ratkaisu, jossa päästään todelliseen kertakirjausmenettelyyn. Ja tämä meidän kattava kokonaisuus sisältää monia sellaisia toiminnallisuuksia, jotka yleensä ovat erilaisten rajapintojen kautta rakennettuja. Ja tästä yhdestä kokonaisuudesta on hyötyä se, että tieto on aina ajantasaista riippumatta ohjelmiston osasta. Mikäli taloushallinnon järjestelmä koostuu eri toimittajien osasovelluksista, niin tällä on se riski, että tieto ei ole reaaliaikaista ja toiseksi, että toimintavarmuus saattaa kärsiä. Ja tämän lisäksi lukuisien rajapintojen ylläpitäminen sitoo aikaa ja resursseja sekä teiltä asiakkailta että meiltä toimittajilta. Ja tästä meidän kattavasta tuoteperheestä on helppo ottaa käyttöön teidän yrityksenne tarpeita vastaava kokonaisuus. Ja tässä meidän järjestelmässä niin taloushallinto, mistä tänään puhutaan, niin se toimii kaiken ytimenä. Ja tämän lisäksi meidän kattavasta tuoteperheestä on otettavissa helposti käyttöön myös muut yrityksen liiketoiminnan ohjaamiseen tarvittavat ratkaisut. Ratkaisuista löytyy esimerkkeinä materiaalihallinnan työkaluja, asiakkuuden hallintaa, verkkokauppaa ja kassajärjestelmää. Ja kaikki nämä ohjelmistomoduulit toimii saumattomasti yhteen toistensa kanssa. Ja kuten tuossa jo aikaisemmin mainitsin, niin tästä kokonaisuudesta voidaan ottaa käyttöön juuri se kokonaisuus, mikä on kulloinkin tarpeen sitten kasvattaa sitä, jos liiketoiminta muuttuu tai kehittyy. Ja tässä seuraavaksi niin Eero pureutuu tarkemmin siihen, mistä tämä meidän taloushallinnon kokonaisuus sitten rakentuu. Eli hieman siitä, mitä työkaluja Maestro pystyy tarjoamaan. Kirjanpidon, joka kattaa kirjauksista tilinpäätökseen, monipuolisen sisäisen ja ulkoisen raportoinnin sekä sähköiset verolomakkeet. Konsernikirjanpidon, joka tarkoittaa käytännössä kirjanpitoaineistojen yhdistelyä, sisäisten liiketapahtumien ja omistusten automaattista eliminointia vähemmistöosuudet huomioiden. Sähköisen ostolaskujen käsittely sekä ostoreskontran, myyntilaskutuksen verkkolaskuinen sekä tietysti myyntireskontran. Täysin muuhun taloushallintoon integroidun maksuliikenteen, palkkahallinnon, johon palkka-aineistoa voidaan tuottaa sähköisesti Maestrosta löytyvistä matkalasku- ja tuntisyöttösovelluksista sekä rajapinnan kautta työvuorojen suunnittelusovelluksista. Käyttöomaisuuskirjanpidon, joka löytyy vain muutamalta ohjelmistotalolta, mutta Maestroon se on täysin integroitu. Maksuvalmiusennusteet, kun asiakkaan tuleva ja lähtevä rahavirta lainoinen on tiedossa, Maestro pystyy luomaan lennosta lyhyen aikavälin maksuvalmiusennusteen ilman käsin tapahtuvaa tietojen keräämistä ja koostamista laskelman muotoon. Ennusteen laatiminen tapahtuu sekunneissa ja tällöin tätä ominaisuutta tulee myös käytettyä. Kuten Antti edellä mainitsi, niin kattavan taloushallinnon kokonaisuuden lisäksi samasta tuoteperheestä löytyy myös yrityksen toiminnan ohjaukseen liittyvät muut osiot. No sitten vähän niistä hyödyistä, mitä hyötyä tästä Maestron ratkaisusta olisi saavutettavista. Tarkastelen tätä asiaa tässä 2 näkökulmasta, eli kertakirjauksen ja reaaliaikaisuuden näkökulmasta sekä raportoinnin näkökulmasta. Ja järjestelmässä
Sellaisen sisäänrakennetun automaation ja kertakirjauksen ansiosta rutiinit ja virheet vähenevät sekä työaikaa säästyy. Ja tästähän on tietenkin seurauksena se, että kaikki tiedot on reaaliajassa läpi koko järjestelmän. Ja tämän reaaliaikaisuuden johdosta johdolle saadaan raportointia nopeasti, ajantasaisesti ja luotettavasti. Ja kun kaikki tieto on sähköisessä muodossa, niin aikaa ei silloin tarvitse käyttää paperien pyörittämiseen tai niiden etsimiseen eri paikoista. Ainoa, mikä lain mukaan tarvitsee tulostaa paperillinen, niin on tasekirja. Ja Maestron kokonaisuudessa ei välttämättä tarvita muita raportointityökaluja. Meillä on sisäänrakennettu kattava hakukone järjestelmässä, josta käyttäjä voi itse tehdä hakuja ilman erillisiä ohjelmointitöitä. Ja raporteilta on mahdollisuus porautua sinne tiedon alkulähteille. Esimerkkinä voisin mainita vaikka kirjanpian tositteelta ostolaskun kuvalle porautumisen. Ja haluttaessa raporttien tietoa voidaan viedä myös toisiin järjestelmiin, esimerkiksi graafisia esityksiä varten. Ja useat raportit voi avata tarvittaessa suoraan myös taulukkolaskentaohjelmiin jatkojalostusta varten. Ja tässä Maestron raportoinnissa niin on aina käytettävissä historiatiedot tapahtumarivitasolla asti. Eli suurin osa raporteista ei ole tilikausisidonnaisia, vaan niitä raportin alku- ja loppupäiviä voidaan ihan vapaasti valita, että saadaan juuri sellainen raportti, mitä halutaan. Ja myös tulos- ja tasevertailuja voidaan Maestrossa tarkastella monipuolisesti, esimerkiksi lukuisia jaksoja rinnakkain. Ja mikä meidän asiakaskunnassa on erityisen pidetty ominaisuus nimenomaan yritysjohdon osalta on se, että Maestrosta saa helposti tulosennusteen halutulle ajanjaksolle. Ja näin ollen siis järjestelmä on tehokas ja ennustaminen helpottuu, kun päättäjällä on jatkuvasti käytettävissä kaikki järjestelmään kirjatut tiedot. Maestrosta saat myös esimerkiksi lyhyen aikavälin maksuvalmiusennusteen, kuten Eero tuossa aikaisemmin jo totesikin. No, seuraavaksi me Eeron kanssa pohditaan vähän sitä, että mistä se tehokkuus sitten syntyy. Ja me lähestytään tätä asiaa yrityksen liiketoimintaprosessien kautta. Mieluisin asiahan Eero yritykselle on yleensä se, kun on myyty jotakin. Aina kun näin, kun myyjä on tässä mukana, niin sehän on se mukava asia. Mutta miten sitten, jos ajatellaan taloushallinnon vinkkelistä, niin miten se myynti saadaan sitten tuotettua laskuksi? Joo, kyllähän se tietysti mieluisin vaihe siinä on, että saadaan myytyä ja laskutettua. Ja myyntilaskuaineisto muodostuu Maestrossa joko toiminnanohjausjärjestelmästä suoraan tai sitten kirjaamalla ihan lasku sinne myyntireskontraan ja laskutukseen. Mikäli on tarvetta laskuttaa esimerkiksi useita lähetteitä kerralla, niin tämä voidaan hoitaa kätevästi koontolaskutuksen avulla. Maestroon voidaan tuoda myös laskutusaineistoa toimialakohtaisista sovelluksista, kuten esimerkiksi automyynnin järjestelmistä. Kun lasku on kirjattu Maestroon, niin se on tosiaankin myös samalla reskontrassa. No entäpä sitten, jos yrityksillä on esimerkiksi tämmöistä sopimuksiin pohjautuvaa vakiolaskutusta? Tähän tarkoitukseen Maestrolta löytyy niin sanottu sopimuslaskutus, jonka avulla vakiolaskutus saadaan hoidettua. No kuulostaa kyllä aika helpolta jopa näin myyjänkin näkövinkkelistä katsottuna. Miten sitten nämä laskut voidaan toimittaa vastaanottajille ja kuinka ne laskujen tiedot saadaan sinne kirjanpitoon? Maestro mahdollistaa täysin sähköisen laskujen lähetyksen, eli puhutaan yritysten verkkolaskuista ja kuluttajien e-laskuista tai suoramaksuista. Myös e-post ja paperituloste ovat toki mahdollisia. Valmiiden laskujen tiedot siirtyvät kirjanpitoon haluttuun aikaan, samalla päivittyvät tuloslaskelma, tase ja arvonlisäverotiedot. Eli sitä kautta myyntipuoli on hoidossa. Miten sitten yleensä kun myydään jotain, niin joudutaan myös ostamaan, niin miten tämä ostolaskujen käsittely nyt voidaan kätevästi Maestrossa hoitaa? Paperista ja sähköisten ostolaskujen käsittely hoituu yhdellä sovelluksella. Paperisena saapuvat laskut saadaan sähköiseen muotoon skannaamalla joko itse tai ostettuna palveluna. Reskontran hoitajan työtä helpottamaan Maestro on tehty muun muassa tiliointipohja ja
toimittajakohtaisten ehdotustilien käsittelyä. Järjestelmä sisältää myös sähköisen tarkastus- ja hyväksymiskierron sekä arkiston. Hyväksytyt laskut siirtyvät ostoreskontran kautta kirjanpitoon ja pankkiliikenteen maksuaineistoon. Samalla tuloslaskelma, tase ja arvonlisäverotiedot ovat jälleen ajan tasalla. No yrityshän tietenkin tarvitsee myös osaavaa työvoimaa, niin mitenpä heidän palkkojen laskenta ja maksatus sitten hoidetaan Maestrolla? Joo, Maestrosta löytyy myös tuo palkkapuoli, eli palkkojen laskenta voidaan hoitaa sitten automaattikirjauksilla, jolloin henkilökortin takaa tulee toistuvat palkkaerät, muuttuvien palkkalajien, kuten esimerkiksi matkojen ja ylitöiden osalta tiedot voivat tulla Maestron matkalasku- ja tuntitietosovelluksista. Matkalaskujen ja tuntitietojen käsittelyssä on samanlainen tarkastus- ja hyväksymiskierto kuin ostolaskuissa. Hyväksytyt matkalaskut ja tuntikortit siirtyvät palkkalaskentaan sekä tallentuvat arkistoon. Matkaan liittyvät erilaiset kuitit voidaan skannata matkalaskun liitteeksi. Palkkatiedot voivat muodostua Maestron palkkalaskentaan myös kolmansien osapuolien ohjelmistoista, esimerkiksi työvuorosuunnittelusovelluksista. Maestron palkkalaskenta tuottaa täysin automaattisesti kirjanpidon aineiston, samalla palkkojen maksutiedot, mukaan lukien AY-jäsenmaksut ja ulosottotiedot siirtyvät Maestron pankkiliikenteeseen. Palkkalaskenta sisältää myös lomapalkkareskontran helpottaen lomapalkkojen ja lomarahojen käsittelyä sekä seurantaa. Palkkatiedot jaksottuvat käsin koskematta kuukausittain kirjanpitoon eläkkeiden, sosiaaliturvamaksujen ja muiden sivukulujen osalta. Sisäisen laskennan tiedot ja sosiaalikulut jakautuvat automaattisesti kirjanpitoon palkkatapahtuman rivien perusteella. Tuloslaskelma ja tase ovat näin ollen ajan tasalla myös palkkojen osalta. Kuulostaapa kyllä hyvältä. Mitenpä sitten tieto maksettavasta palkasta välittyy sinne työntekijälle, ja uskoisin, että verohallinto ja eläkevakuutusyhtiötkin voisivat olla näistä maksetuista palkoista kiinnostuneita, niin miten tämä prosessi Maestrossa hoituu? Maestron palkkalaskelma saadaan lähetettyä perinteisen tulostusvaihtoehdon lisäksi operaattorin kautta e-postina palkansaajan netpostiin. Vuosi-ilmoitukset verohallinto- ja eläkevakuutusyhtiöön saadaan tuotettua Maestrosta sähköisesti. No nyt kun tuonne pankkiliikenteeseen on syntynyt sitten maksuaineistoa ostolaskuista ja palkoista, niin miten nämä saadaan lähetettyä eteenpäin, ja toisaalta miten sitten kiinnostaa semmoinen, että miten tiliotteet ja viitteet käsitellään sitten? Maestrossa ostoreskontra, palkat, vuokranvalvonta ja kirjanpito tuottavat maksutapahtumia suoraan maksuliikennesovellukseen. On harvinaista, että esimerkiksi kirjanpidosta kausiveromaksut ja palkoista AY-jäsenmaksujen tilitykset sekä vuokranvalvonnan vakuusmaksujen palautukset taltioituvat suoraan maksuiksi. Maksuerien muodostus ja lähetys hoidetaan Maestron maksuliikenteellä. Melko yleinen ratkaisu on se, että ostoreiskontrassa ja palkoissa muodostetaan maksueriä pankkiyhteysohjelmaa varten. Osassa tämä vaatii vielä erillisten tiedostojen käsittelyä, kun taas Maestrossa maksutapahtumat muodostetaan automaattisesti kirjanpitosiirron yhteydessä. Koska maksuliikenne on suoraan yhteydessä kirjanpitoon ja reskontriin, ostovelat kuittautuvat maksetuksi vasta, kun maksuerä on oikeasti veloitettu tililtä. Tällöin ostovelkojen määrä kirjanpidossa täsmää reskontran saldoon. Maksetut palkat poistuvat automaattisesti palkkaveloista, riippuen rahoitusyhtiöstä. Faktorin siirtoerien lähetys ja saapuvien faktorin viitesuoritusten käsittely hoituu myös maksuliikenneohjelmalla.
Maestrossa tiliotteet ja viitteet käsitellään automaattisesti kirjanpitoon ja reskontraan. On melko yleinen ratkaisu ollut se, että tiliotteiden ja viitteiden käsittely vaatii erilaisia toimenpiteitä ennen kuin ne on saatu käsiteltyä kirjanpidossa ja reskontrissa. Puhumattakaan siitä, että kirjanpidossa saldo täsmää pankkitilisaldoa. Maestroratkaisussa niin sanottuja esitilöintejä ei tarvitse tehdä, koska kaikki tilioinnissa tarvittavat tilit ovat tiedossa. Myös reskontrin kuulumattomat tapahtumat käsitellään automaattisesti. Jos rahatilin vastakirjaus ei ole tiedossa, se viedään selvitystilille. Kirjanpidon tositteelta on suora yhteys niin sanotulle titokuitille, joten epäselvien tapahtumien selvittely on nopeaa. Viitesuoritukset kohdistetaan suoraan myyntireskontraan kirjanpitosiirron yhteydessä, joten erillisiä viitesuorituslistojen lukuja ei tarvita myyntireskontraan. Virheelliset viitesuoritukset eivät aiheuta päävaivaa, koska nämäkin löytyvät kirjanpidon tositteelta selvitystilille kirjattuina, josta ne on helppo kohdistaa reskontraan tai kirjanpidon tilille esimerkiksi siirtovelkoihin. Maestrossa kaikki reskontriin kuuluvat suoritukset kiertävät kirjanpidon kautta, jolloin kirjanpidon ja reskontrien saldot täsmäävät keskenään. Koska maestro tarkastaa rahatilin saldon kirjanpidosta aina ennen tiliotteen siirtoa kirjanpitoon, käsitäsmätykset jäävät pois. Noudettu aineisto ei nollaudu, joten esimerkiksi tiliotteita ja viitteitä voidaan selätä vielä vuosienkin päästä. Osa maksuliikennesovelluksista nollaa noudetun aineiston tuplakäsittely estämiseksi, mutta maestrossa ei tämmöisiä tarvitse tehdä. Kuulostaa kyllä hyvältä. Miten sitten yleensä tai usein yrityksillä on myös koneita ja kalustoa, joita seurataan sitten tuloslaskelmassa ja taseessa, niin miten tämä asia on maestrossa huomioitu? Maestrossa käyttöomaisuushankinnat haetaan kirjanpidosta kuukausittain käyttöomaisuuskirjanpidon sovellukseen. Näin muodostuvaa käyttöomaisuuskortistoa voidaan täydentää esimerkiksi vakuutus- ja sijaintipaikkatiedoin maastron käyttöomaisuuskirjanpidossa. Käyttöomaisuuskirjanpito tekee kirjanpitoon kuukausittain suunnitelman mukaiset poistot ja vuosittain veropoistot. Käyttöomaisuuskirjanpidon avulla sinulla on käytössäsi paitsi hyödykekortisto, myös kirjanpito välitilinpäätösvalmiina käyttöomaisuusarvojen osalta. No, tässä herää semmoinen pienoinen kysymys, kun katsoo tuota kokonaisuutta ja kuuntelee sua, niin mikä se kirjanpitäjän rooli sitten maestrossa on? Onko hänellä töitä enää ollenkaan? No kyllä sitä kirjanpitäjää edelleen tarvitaan, mutta hänen roolinsa ehkä muuttuu enempi kontrolleriksi. Mutta tietysti tilinpäätös on semmoinen osa-alue, johon myös kirjanpitäjää enempi tai vähempi tarvitaan. Siellä on erilaisia jaksotus ynnä muita asioita, joita ei järjestelmä voi ihan automaattisesti huomioida. Maastrossa tämä tasekirja muodostuu kirjanpidon tietojen pohjalta joko tekstin käsittely tai taulukkolaskenta dokumentiksi, jota sitten kirjanpitäjä voi muokata tarpeen mukaan. Kuten edellä olen kertonut, niin kirjanpito toimii maastrossa taloushallinnon järjestelmän ytimenä. Lähes kaikki kirjanpidon viennit tapahtuvat automaattisesti muista maastro-osista. Näin käsityö jää erittäin vähäiseksi, koska vienteihin tarvittavat tiedot syntyvät muualla. Tulo- ja menojen tiliointitiedot ja muut kohdistamiseen liittyvät lisätiedot on määritetty jo ennalta ja näin kokemattomampikin käyttäjä saa kirjanpidon aineistot ammattimaisella tarkkuudella. Kirjanpitäjä voi näin ollen helposti tuottaa johdolle reaaliaikaista tietoa yrityksen tilanteesta päätöksenteon tueksi.
Tämän lisäksi Maastrossa koko järjestelmässä käytössä oleva sisäinen laskenta antaa käyttäjälle mahdollisuuden tarkastella yrityksen taloutta koko yritystason lisäksi myös esimerkiksi henkilöittäin tai vaikkapa projekteittain. Kiitokset Eero tästä kattavasta esityksestä. Tässä näemme nyt, että miten Maestrolla ajatellaan se, että mistä se tehokkuus syntyy. Me käytiin tosiaan tässä lyhyesti lävitse se, miten myynneistä, ostoista, palkoista ja käyttöomaisuudesta muodostuu ne kirjanpidon aineistot ja kuinka sitten Maestron tämä oma maksuliikenne hoitaa saatavat ja velat ajan tasalle sekä tuottaa sitten myös kirjanpidon aineistoa automaattisesti. Pyydän huomioimaan, että me keskityttiin tässä nyt taloushallinnon ohjelmistokokonaisuuteen ja sen kertakirjausperiaatteeseen, niin kuin me halutaan se asia ilmaista. Mutta tosiaan niin meiltä löytyy sitten koko toiminnanohjausjärjestelmä, joka toimii ihan täsmälleen samalla lailla kertakirjausperiaatteen mukaisesti. No, yhteenvetona tähän loppupuolelle voisin todeta sen, että Maestro taloushallinto on saumaton kokonaisuus, jossa kirjanpito valmistuu lähes itsestään, eli ihan niin kuin äsken tuossa käytiin lävitse. Ja se toinen kova juttu on se, että Maestro mahdollistaa päätöksenteon reaaliaikaisen tiedon pohjalta, eli ei tarvitse arvailla, vaan voidaan ihan katsoa faktoja ja sen perusteella tehdä päätöksiä. Ja sitten myös se, että pystytään suunnittelemaan tulevaisuutta, ottaa huomioon asiat ja katsoa eteenpäin. Sehän on se tärkeä asia, että opitaan ehkä mahdollisista virheistä, mutta katsotaan aina eteenpäin. Kiitokset kaikille. Tässä lyhykäisyydessään tämä meidän esitys. Ja mikäli haluatte kuulla lisää, niin tulemme erittäin mielellämme tapaamaan teitä ihan henkilökohtaisesti ja keskustelemaan teidän tarpeista ja sitten kertomaan lisää Maestron ratkaisuista sekä taloushallinnon osalta, että jos on tarpeita muulla sektorilla, niin myös toki niistä. Kaikille oikein hyvää pääsiäisen aikaa ja ollaan tässä yhteyksissä puolin ja toisin. Kiitokset ja hei. Kiitos myös minun puolestani.